No niin, tervetuloa uuden videon pariin. Tää on kolmas vitun kerran. Tää kun mä kuvaan tätä vitun videoklippiä. Helvetti! No, nyt lähtee. Joo, eli mennään pelaamaan. No, no. Kaipa me mennään tällä Hildalla. Kyllä, kyllä. No niin. Tää on ihan mukavaa peliä kavereiden kai ja näin pois päin. No niin. Se vittu. Tää on vaikea peli. Nyt ei mene kyllä tää peli ihan hyvin, mutta tota.
Voi video. Tota on rasittava peli. Jumalauta. Mut tää on ihan mukava peli. Kyllä. Ei saatana. Voi olla, että mä kuvan tän vaan. Moi. Paska.
Vitsi yksi peli kestää yli 10 minuuttia. Se on haastava. Nyt on kyllä ihan isot pusa. Ei vittu. Tota on haastava peli. No ollaan voitolla. Voitolla ollaan 3-3. No niin, Hilda juoksee. Juoksee nyt saatanaa. Enää ei oo kunkaan. Kaksi enää. No niin, vitsi. No voi, no niin. Voi paskaa.
Tulee pitkä video. Ei voi mitään, jos ei tule pitkä video. No niin. Mie on ne. Ei enää kauaa. Se tulee pitkä video. Voi paska. Vittu vihdoin jumalauta, että siinä meni kauan. Vittu 20 minuuttia miltei. Ei vitsi. Ja jos tää video kusi, niin ei jää. Oh yeah, oh yeah. No. Jospa tämä video oli nytten tässä. Kiitos, että katsoit uuden mobiilipelivideon. Tilaa kanava alhaalta, laita kello päälle ja ilmoitukset päälle myöskin, niin et menetä yhtään mitään. Se on Villepoi vlog täältä illalta. Ja se on moi.